sellainen, joka osaa liikkua meidän pimeällä puolella. Tosi helppo puolustaa, jos pelaa juoksee aina tuosta naamasta. Et kaikista vaikea on sitten, että menee meidän selän taakse, sitten meidän pakko liikkua silleen, että me myös nähdään se toinen pala. Ja sitten oikea-aikaisesti osaa sitten juosta meidän edestä. Et se on tosi vaikeaa. Että tietenkin nopeat pelaat on aina vaikeita, mutta sitten ne pystyy sitten ennakoimaan lukee sen niin hyvin. Mutta sanoisin, että sellaiset viisaat, ei tarvitse välttämättä olla edes kovin nopea, mutta kunhan on niin kuin viisas siinä liikkeiden tekemisessä. Kemi on paras paikka. On niin pieni, että se on sellainen niin kuin yhteisö. Varsinkin oli tosi kiva asua siellä, niin kuin, varsinkin lapsena. Että oli niin kuin, löytyi oma-ikäisiä kavereita tässä samalta tieltä ja oli, niin kuin, leikittiin. Ja sitten löytyi futisjoukkue, missä pystyi sitten niin kuin, pelaamaan oikeasti sijaa. Sitten lähti niin kuin, maailmalle. Että, oli kyllä. Ja sitten varsinkin paljon katsojia oli sitten meidänkin. Mä muistan tyttöjen pelissä. Että, on se sellainen yhteisö ja niin kuin, yritetään niin kuin, vähän niin kuin, nostaa näitä paikallisia joukkueita ylöspäin. Voi heittää tuoli ikkunasta sisään. Mä tietenkin sanoisin itseni, mutta kun en ole, ei ole niin paljon väliä sitten, että kuka se on. Aika harvoin mä sitten loppujen lopuksi tosissaan niin kuin pelaan pleikkari, että menee varmaan Collin mieleksi sanon Jenny Danielsoni. No, se mitä nyt Ruotsissa on pelannut, niin on kyllä aika silleen, niin kuin vähän enemmän pidetään palloa ja rakennellaan ja ei ole ehkä niin sellaista päätäntöjuoksemista, mitä sitten tuolla Jenkeissä. Aika lailla juostaan se 90 minsa ihan täysillä molempiin suuntiin, että se on niin, kuin, niin sellainen juoksuvoimasta. Että, se on kyllä itsellä niin kuin, tullut ero. Että tietenkin on niin kuin, tosi niin kuin, maailmanluokan futaajia siellä niin kuin, sarjassa, mutta sitten on myös vaan sellaisia urheilijoita, jotka välttämättä niillä futistaidoilla ei sit välttämättä joihinkin Euroopan joukkueisiin pääse. Et et siellä on sellaisia pika-aitureita siellä sitten juoksemassa siellä kärjessä, että kyllä ne on niinku aika niinku vaikea niin sellaisiakin puolustaa, mutta sitten voi olla, että se itse futistaito ei sitten vaikka ole niinku sellaista niinku sujuvaa, että se on vähän sellaista opetettua, että näin vain tehdään. Ja se. Tietenkin niitä futisesikuvia löytyy, että just Anne Mäkinen ja Laura Kalmari, mutta kyllähän se aina niinku omasta perheestä tulee ne isoimmat esikuvat ja sitten niinku, niin just vanhemmilta ottaa, niinku, missä itse huomannut, missä ne on silleen, niinku, kirkkaimpia tähtiä ja sitten tietenkin isosiskolle, että niin, vaikka sitä nyt tosi useasti niille sanookaan, mutta niin kuin, kyllä ne niin kuin tietää. No vähän vaihtelee, että olen nyt kuunnellut paljon niin kuin, räppiä, Cardi B, Doja Cat ja sitten on myös taas toinen ääripää, sit, niin kuin Taylor Swift, että se niin kuin, vähän vaihtelee, että aika paljon erilaista musiikkia kuuntelen. Olga? Ei puhettakaan mistään muusta Olgaa. Mun pitää aina muistaa, että Olga pääsee aina oikeaan aikaan treeneihin ja palavereihin. Sitä aina bussissa myös katsoo, että se on siellä. Vaikea sanoa, kun nuo parhaimmat muistat, niin ne on aina ei välttämättä liity sitten voittamiseen ylipäätänsä. Isoimpana muistona mulla on niin kuin häviöt tälleen suomalaisena. Että aika vähän noita positiivisia juttuja on jäänyt mieleen. Oltiin Melun kanssa nousemassa liigaa, mutta
maalit ei riittänyt. Se oli just viimeinen peli. Ja taisi olla GBK voitti niiden pelin tyyli tai 10-0. Sitten se meidän tyyliin 6 maalia ei sit riittänytkään. Sitten, sen muistan. Ja sitten tyyli heti seuraavana päivänä oli B-tyttöjä ja SM-finaali ja hävittiin se sitten. Se oli kyllä aika mieleenpainuva viikonloppu. Aika paljon, että tietenkin Kemistä lähtenyt liikkeelle, niin no kaikki kannat oli niitä kavereita ja kavereiden äitejä ja kouluopettajia ja sitten alkoi tulemaan niitä ne vanhukset siellä kentän laidalla, että et on kyllä niinku tärkeää, että sitten periaatteessa niinku itse aina ajattelee, että he voivat myös elää niinku mun kautta tällaisia isoja unelmia.